Kaikki yrtit pitää koko ajan leikata, vaikka niitä ei käyttäisikään, niin sitten sieltä tulee uutta kaiken aikaa. No, tämä on koti- ja puutarhamessut, että tämä käsittää aika laajan alueen. Että tässä nyt on laajasta laitaan, on kasveja ja on sitten näitä työkoneita ja kaikkia tämmöistä. 17 vuotta sitten se mietittiin, että mitä tällä keväällä tapahtumia Viitasaarella olisi, ja tehtiin semmoinen päätös, että pidetään puutarhamessu. No kyllä me saadaan uusia asiakkaita tätä kautta ja vierailijoita meidän pajutilalle ja arboretumille. No mikä täällä nyt on kaikista mukavin härveli sitten? No tätä minä sanoisin, täryväkkärä. Miten se toimii? Eli perustuu tärinään ja tässä on tämmöinen käynnistys, tämä startti. Tuosta se lähtee pyörimään. Tämä on tämmöinen uudempi versio, jossa on myös peruutusvaihde. Pysäytetään, laitetaan pakki päälle, mennään takaperin. Nuo halpalentoyhtiöt tämmöisiä moottoreita nykyään. Helsingistä Berliiniin on 30 € edestakaisin. Ei siinä paljon bensaa sillä rahalla osteta. Että minkä takia täällä messuilla on tärkeää olla mukana? Ihan sen takia, että ihmiset oppii tunnistamaan. Ja oppii sillä lailla, että tietää yrittäjän ja tietää mitä se yrittäjä tekee. Se on kaikkein tärkeintä täällä. Jos ajattelee sitä tilannetta, että jos ei olisi lähdetty messuille matkaan, niin ilman muutahan se olisi ollut meille takapakkia. Että aina tämmöinen tapahtuma pitää ottaa niin yhteistyön merkissä huomioon ja aina tämmöisen on ilo osallistua ja olla porukassa yrittämässä silloin, kun muutkin on liikenteessä. Tuutteko seuraavan kerran? Näillä näkymin, näillä ajatuksilla niin varmasti ollaan jollakin tapaa matkassa.